Tämä Saab 95, joka mulla on käyttöauto, niin se kävi tuossa katsastuksessa tovi sitten, ja siellä tuli hieman sanomista peruutusvalosta. No ensinnäkin se ei oikein toiminut, mutta siis sitä ei olisi käsittääkseni saanut olla, koska niitä pitäisi olla kai kaksi kappaletta. Eli mulla oli täällä vaan valo näin, sitten toisella puolella ei ollutkaan mitään. Tässä on nyt se ongelma. Mä ajattelin, että mä olisin voinut katsastuksen jälkeen laittaa nyt kaksi kappaletta näitä valoja, mutta mulla ei ole näitä yhtään ylimääräistä, ja tästä katsastuksessa kiinni olleesta, josta sanomista tuli, niin tästä on muistaakseni 4/6 ledeistä palannut. Eli tätä ei voi käyttää. Ja mulla on vaan tää toinen ehjä. Eli mä heitän tän nyt paikalleen, koska mulla on täällä olemassa olevat johdot jo, niin mun ei tarvitse nähdä yhtään vaivaa, että sen kun heitän vaan tän ruumaan kiinni. Katsotaan vähän miten se sitten valasee ja pohditaan nyt vähän sellainen yhdessä, että minkälaiset peruutusvalot tähän autoon voisi laittaa ja minkälaiset ylipäätään saa olla, koska niin paljon tulee Saabilla kuitenkin peruteltua pilkkopimeessä ja sitten välillä jos on kärrykin vielä perässä, niin tämmöstä pienestäkin lisävalosta on yllättävän paljon hyötyä. Niin mä heitän tän nyt vaan takas tonne niinku paikalleen, tai oikeastaan, no tää ei oo vielä ollutkaan se, mutta siis laitan tän vanhan lampun paikalle, tän uuden lampun. Katsotaan vähän, että miten se sieltä valasee, ja sit voidaankin pohtia vähän, että minkälaiset valot tähän Saabiin kannattaisi ylipäätään lyödä kiinni. Ja mitenkä aina niin pieneenkin remonttiin pystyy uhraamaan näin paljon työkaluja. Eli siis tän verran siihen tarvittiin vähän puristuspihtiä ja nippusidettä ja vähän purakonetta ja muuta, ja sit vielä yleismittari kaupan päälle. Eli nyt siellä olisi valo, testataan toimiiko se. Tai no toivottavasti se toimii, mä testasin jo kerran. Näin. Ja sitten pitäisi olla siellä valo päällä. Katsotaan valaseeko se yhtään. On se nyt vähän parempi ainakin kuin noi niin kuin vakioperuutusvalot. Kyllä mä luulen, että sitä ihan konkreettisesti hyötyy on. Mun täytyy vaan säätää se vielä kunnolla, että se on vähän tälleen löysällä. Mutta muuten ihan jees. Eihän tässä valoisessa hallissa oikein mitään pysty sit sanoa, mutta kyllä toi on sellainen, että se helpottaa ainakin tuo mökkiteillä ja mökkipihassa ja tuolla peruuttelua. Mutta noita pitäisi mun mielestä kyllä olla vielä toinenkin tuossa toisella puolella, vai mitä olette mieltä? Vähän se on ehkä hölmön näköinen, nyt kun niitä vaan on siinä yksi. Et pitäisikö mun hommaa samanlainen tuohon toiselle puolelle, vai pitäisikö siihen pistää suoraan vähän isommat ja jytkymmät, niin näkisi sit vielä paremmin. Mutta ihan hyvä toi mun mielestä toi, ja oli ainakin helppo asentaa. Mutta harmi vaan, että kun mulla oli niitä yksi ehjä toimiva enää jäljellä. Ja nyt voidaankin täältä tää auto sitten vielä sammuttaa, mutta hetkonen, kattokaas. 320,000 kilsaa on Saabiin tullut täyteen, eli aika paljon. Kyllä täällä on tullut niinku ajeltua, toiminut ihan hyvin ja näin, mutta vanha auto tietenkin. Tää alkaa olla jo niin vanha ja kulunut auto, että se on ihan vaan siellä ruupeella kiinni. Eli poräsin sen kahdesta kohdasta tollain kiinni ja johdot on tosi nätisti tuo nipussa, mutta tää on yksi näitä vanhoja autojen hyviä puolia, että näitä ei tarvitse enää sääliä. Mutta tää oli tämmöistä lyhyttä päivittelyä, palataan taas jossain kohin asiaan. Kertokaa kommenteista, minkälaiset peruutusvalot tähän Saabiin pitäisi laittaa, että se syy, minkä takia mä nyt laitoin vaan tän, niin oli se, että se oli äärimmäisen helppoa ja mennyt muutama minuutti aikaa, vaikka vähän joutui työkalua käyttäänkin, mutta se on välillä sellaista. Palataan asiaan.